Mitä kotoutumisen palveluilla oikeastaan tarkoitetaan? Mitkä asiat tukevat suomen kielen itsenäistä opiskelua sekä ylipäätään kotoutumista? Tänään puhutaan kotoutumisesta ja kotoutumisen palveluista. Vieraana meillä on lähetyksessä Anu Bovelan Kaakkois-Suomen TE-toimistosta. Tervetuloa mukaan lähetykseen. Kiitos paljon. No, Anu, käydään aluksi läpi, että ketkä on oikeutettuja kotoutumisen palveluihin TE-toimistossa ja mitä niillä kotoutumisen palveluilla oikeastaan tarkoitetaan? No, laki kotoutumisen edistämisestä määrittelee, kenelle kotoutumispalveluja voidaan tarjota. Kotoutumislakia sovelletaan sellaiseen henkilöön, jolla on voimassa oleva oleskelulupa. Ja sovelletaan myös henkilöön, jonka oleskeluoikeus on rekisteröity tai jolle on myönnetty oleskelukortti ulkomaalaislain mukaisesti. Työnhakijaksi rekisteröityminen edellyttää, että oleskeluluvassa on työnteko-oikeus. Ja ensimmäinen kotoutumissuunnitelma on laadittava viimeistään 3 vuoden kuluttua ensimmäisen oleskeluluvan myöntämisestä tai oleskeluoikeuden rekisteröimisestä. TE-toimisto arvioi kotoutumisen palvelujen tarpeen. Ja asiakkaan suomen tai ruotsin kielen taso vaikuttaa siihen, että jos se ei ole kovin vahva, niin silloin yleensä on tarve kotoutumisen palveluille, jos ne muut lain edellyttämät kriteerit täyttyy. Ja jos asiakkaan arvioidaan tarvitsevan kotoutumiskoulutusta tai omaehtoista opiskelua tai muita niitä kotoutumisen palveluja, esimerkiksi kotoutumiskoulutusta, niin silloin kuuluu kotoutumisen palveluihin. Eli oppii sen suomen kielen tai ruotsin kielen taidon, saa riittävät tiedot ja taidot suomalaisesta yhteiskunnasta ja työelämästä. Ja kotoutumisella tarkoitetaan myös sitä, että voi ylläpitää sen oman kielen, aikaisemman kielen ja kulttuurin. Et ei ole tarkoitus, että unohtaa ne asiat. Hyvä. No, minkälainen tilanne Kaakkois-Suomessa tällä hetkellä on noiden kotoutumiskoulutusten kanssa, että pääseekö kaikki halukkaat sinne suomen kielen koulutuksiin? No, tällä hetkellä tilanne on se, että valitettavasti kaikkia ei voida kotoutumiskoulutuksiin ottaa, koska määrärahat on rajalliset. Siihen on myönnetty tietty määrä rahaa. Vapaan sivistystyön oppilaitokset järjestää myös koulutuksia, joihin voi mennä parantamaan kielitaitoa ja työelämätaitoja. Ja tällaisia koulutuksia on mahdollista tukea työttömyysetuudella kotoutuja-asiakkaan kohdalla. Hyvä. Tähän väliin muistutan katsojia, että chat-kenttä on auki ja kommentoithan chattiin, mikäli sinulla herää mitään kysyttävää aiheeseen liittyen. Tämä lähetys on tallennettu etukäteen, joten TE-toimiston asiantuntijat vastaavat kysymyksiinne kirjallisesti chatissa. No, Anu, tämä oma osallistuminen ja aktiivisuus korostuu, jos niitä kotokoulutuksia ei ole tarjolla. Mitä asiakas voi ehkä siinä kohtaa tehdä edistääkseen sitten sitä suomen kielen oppimista? No, kannattaa olla aktiivinen ja kasvattaa esimerkiksi sanavarastoa. On hyvä miettiä, että mikä on itselle paras tapa oppia ja ylläpitää kieltä. Että onko se kuunteleminen, kirjoittaminen, vaikka tekstin kopioiminen, lukeminen, laulaminen tai joku muu tapa. Ja kannattaa hyödyntää julkisia ilmaisia palveluja. Esimerkiksi kirjastosta pystyy lainaamaan erilaisia materiaalia kielen oppimisen tueksi. Ja jos osaat jo suomea, niin kannattaa miettiä, että miten voit ylläpitää niitä oppimistaitoja, ettei unohda niitä. Eli sillä omalla tekemisellä on tosi iso rooli siihen, että miten nopeasti sinä kotoudut uuteen yhteiskuntaan. Kyllä. No, tuleeko mieleen sitten jotain verkostoja, joihin kannattaisi olla yhteydessä tai muuten hakeutua? No, esimerkiksi Luetaan yhdessä -toimintaa on Kaakkois-Suomenkin alueella, ja jos ei pääse paikan päälle osallistumaan niihin ryhmiin, niin heillä on online-ryhmiä, joihin voi mistä vaan tältä alueelta osallistua. Kirjastot järjestää kielikahviloita eri kielillä, niistä kannattaa kysellä suoraan sieltä. Ja toki lisätietoa saat näistä
mahdollisuuksista oman alueen neuvonta- ja ohjauspalveluista ja myös omalta TE-asiantuntijalta. Katsotaan seuraavaksi yhden verkoston esittelyä Lappeenrannasta, kun Rosabella Singh kertoo meille NordConnect-projektista. Moi kaikille. My name is Rosabella Singh and I'm currently working as a project manager in Saimaa Ammattipisto Sampo, a project called NordConnect, funded by Nordic Council of Ministers. Back in the day, 2019, I used to be a student of Sampo Ammattipisto, where I studied my Finnish language, part of integration program organized by TE office. This project is tailored towards immigrants living in Nordic region. That includes immigrants, refugees, international students, and our special focus is on women and youth. We have a group of Tuuba students currently working for Project NordConnect in different fields. For example, video editing, software development, website development, and organizing different events. I'm really proud to share that from website till all the marketing materials is actually developed by our Tuuba students. And we actually work together once in a week on Thursday. The other days are the school days, and one day we have allocated for NordConnect project work day. On top of that, there's also a possibility of cross-cultural communication and inclusive working environment because they've been working with different nationalities. And at the same time, the event organizer group are the most active in terms of multicultural and diversity because they've been organizing different events for them. So far, we are empowering youth, developing sense of belongingness, and also upgrading their skills and providing a platform where they can contribute with their own skills, learn and grow together with the project. So NordConnect focus on three important fields. One is entrepreneurship, the other one is youth involvement, and the third one is diversity and inclusion practices at workplace and schools. So for the entrepreneurship, we are organizing intensive 2-day boot camp in all the partner countries, and the aim of organizing such intensive program is to provide an opportunity for immigrants who've been thinking of starting their own business or have an idea but they don't know where to start from, and if they have some brilliant solutions to the problem. The other field is the youth involvement, where Tuuba has been contributing with their skills and upgrading themselves in this project. And I believe that the skills they have been learning from this project is not just temporary, but will be handy when they will be looking for a job or even for future reference when they grow as a professional. The third one is quite close to my heart because I myself lived in 3 different countries. So I understand cultural shock and cross-cultural and cultural lens. All these terms are very, very important if you are international and living your life in a foreign country. So we are also focusing on working life and how someone can be culturally literate or culturally educated to foster inclusive working environment. Apart from our 3 major focus areas, we've been organizing side events as well, which is related to CV workshop, where we not just talk about how the CV should look like, but we also equip them with the latest AI tools, how they can be more competitive, how to be competitive in the job market itself. And we actually bring to the table about the concept of power of networking, which is not very common among immigrants. The entrepreneurship bootcamp is meant to be for all the immigrants living in Nordic. If you have an idea, if you think that you have a solution to some problem, or if you have been thinking of a lot of new ventures and you don't know where to start with, and if you're a mom, stay at home and try to bring light entrepreneurship, we invite all the people to join our entrepreneurship bootcamp that is happening in September 10
and September 11. Please mark on your calendar. And this is free of cost. We invite all the immigrants living in Finland, not just in Lappeenranta. So mark your calendar, September 10 and 11. It will be 2 intensive days, starting from 9 until 3. And we can't wait to hear your applications. Voices of Victory is great. It's a part of the NordConnect project, and I've been present in 2 cases of Voices of Victory events, and I'm really happy to tell that they have been the most invigorating and empowering events that I've been in a long time. In Voices of Victory, we have collected a number of volunteer people from all over the world living here in Lappeenranta, another time living in Copenhagen when we did it in Copenhagen. And the volunteers give a short presentation about something that they have been through, something that they've overcome, an experience or a life hack, how to survive in the new environment or how to get a job, whatever. And it's been so wonderful to see that the immigrants are so willing to share. They're willing to give back and give the hints. Anu, minkälaisia muita työllistymisvaihtoehtoja tai vaihtoehtoja oman osaamisen kehittämiseen kotoutumisen palveluiden asiakkailla on? No esimerkiksi työkokeilu on yksi hyvä palvelu, etenkin siinä vaiheessa, jos miettii sitä, että onko se aiemmin harjoitettu ammatti sellainen, johon voi työllistyä myös Suomessa, tai miettii niitä uravaihtoehtoja ja haluaa saada selville, että minkälaista sen alan työ on Suomessa. Palkkatukea voidaan myöntää työnantajalle työttömän henkilön työllistämiseen, jos on osaamisessa parannettavaa. Ja tässä palkkatukiasiassa ja työkokeiluasiassa kannattaa aina keskustella oman työnantajan kanssa, TE-asiantuntijan kanssa, että onko se minulle mahdollista. Kyllä. No, miten sitten, jos tarvitsee apua ehkä niiden omien vahvuuksien tai sitten uuden uran löytymiseen? No, TE-toimistolla on urasprintti-valmennus ja se on tarkoitettu henkilöille, joka tarvitsee tukea ja ohjausta oman osaamisen ja vahvuuksien tunnistamiseen, niihin ammatinvalintavaihtoehtojen, uravaihtoehtojen miettimiseen, tietoa osaamisen kehittämisen mahdollisuuksista tai keinoja työllistymistä hankaloittavien seikkojen ratkaisemiseen. Eli ylipäätään sitä apua siihen, että mikä se minun tulevaisuuden suunnitelma voisi olla. Tätä valmennusta tuotetaan verkossa, eli ei tarvitse mennä läsnä mihinkään paikan päälle. Sitä valmennusta saa sekä suomeksi että englanniksi. Ja tästä kanssa juttele oman TE-asiantuntijan kanssa, jos olet jo asiakkaana TE-toimistossa. Kyllä. No, kerrotko sitten tähän vielä vähän noista TUVA-koulutuksista, mitä ne on? TUVA-koulutus on tutkintokoulutukseen valmistava koulutus. Ja se on tarkoitettu sellaiselle henkilölle, jotka tarvitsee sitä tukea, ohjauksellista tukea, jotta voisi siirtyä ammatilliseen koulutukseen ja opiskella itselleen sitä ammattia. Ja TUVA-koulutuksessa suomen kielen taidon pitäisi olla vähintään A2.1 tasolla, että hyötyy niistä TUVA-opinnoista. Ja tietysti se kielitaito paranee sen TUVA-koulutuksen aikana ja sitten helpottaa siihen ammatilliseen koulutukseen siirtymistä. Kyllä. Seuraavaksi kuulemmekin TUVA-opiskelijoita, jotka ovat olleet mukana NordConnect-projektissa. Hei, olen Sirpa Utunen, TUVA-opettaja. TUVA on tutkintoon valmentava koulutus, jossa voi opiskelija tutustua työelämään eri aloihin, jotta hän osaa hakeutua itselleen sopivaan työhön. Ja TUVA-kouluun kuuluu myös työharjoittelu kerran viikossa. Ja TUValla voi myös korottaa arvosanoja, numeroita.
Ja Tuvalla opiskellaan myös suomen kieltä ja englannin kieltä. Mä oon Jevgen, olen 19-vuotias, olen kotoisin Ukrainasta. Mä saavuin Suomen maaliskuussa vuonna 2022 ja asun nykyään Lappeenrannassa. Nyt mä opiskelen Tuvassa. Tuvassa tarjotaan koulutusta, jotka auttaa opiskelijoita pääsemään ammattiopintoihin. Ennen Tuvaa mä opiskelin noin vuoden Joutsenon opistossa. Siellä opetellaan suomea. Tänä talvena mä löysin NordConnectin. NordConnect on erinomainen hanke, joka tarjoaa erilaisia kokemuksia ja opetusmahdollisuuksia. Hi, my name is Safi and I'm from Congo. I am 17 years old and I'm currently living in Finland. I'm working for NorthConnect. I got to learn NorthConnect from my teachers. They came and they told us about the project, so I emailed them and just joined. I didn't know much, but now I get to know more about marketing and researching and correcting data. And it's been fun because I've gotten to learn about some cultures and some events that are happening also in Lappeenranta. And thank you so much to NorthConnect. Thank you. Hey, my name is Sabrina Hoimunti and I'm originally from Bangladesh. I've been in Finland for 1.5 years now. I'm doing my bachelor's in tourism and hospitality management in Lab University of Applied Sciences. I'm a henna artist. If you're wondering what is henna, this is henna, and I also make jewelry. And I'm working as a marketing trainee at NorthConnect. NorthConnect has inspired me and encouraged me to follow my passion, to follow my hobby, and kept it alive here. I'm really thankful to NorthConnect. I am Emilio Cornejo. I come from the faraway land of Argentina. I also lived in Italy for 8 years. And this project Rosabella showed me, presented me, and we made the application and it was successful. So I have only word of thanks to Rosabella to help me with it. And also to my tuba teachers, to Sampo, and to the city of Lappeenranta that selected my dance project for this summer. No Anu, jos tarvitsee apuja työhön pääsemisen tueksi, niin minkälaisia palveluja näille asiakkaille meillä on tarjota? Omakielinen työhönvalmennus on sellainen palvelu, jossa saat avuksesi henkilökohtaisen valmentajan. Ja tätä palvelua voi saada eri kielillä. Tätä työhönvalmentajan apua voi saada myös siinä työsuhteen alussa, esimerkiksi perehdytyksessä uuteen työhön. Meillä on työnhakuvalmennuksia suomen kielellä, että jos saat suomen kieltä, niin silloin niihin kannattaa osallistua. TE-toimistolla on tarjolla etätukea työnhakuun palvelu ja siellä voit katsoa TE-toimiston asiantuntijan kanssa sinun työnhaun asiakirjoja. Onko ne kunnossa? Onko niihin tarvetta päivittää jotain? Kyllä. No jos kokee, että palkkatöiden sijaan haluaisikin perustaa mieluummin yrityksen, niin sitten kannattaa katsoa meidän edellinen englanninkielinen lähetys How to Start a Business in Finland. Ja meillä on tosiaan myös yritystoiminnasta kiinnostuneille asiakkaille erilaisia palveluja, eikä vaan? Kyllä, kannattaa rohkeasti tulla kyselemään niistä TE-toimistosta tai omalta asiantuntijalta. Hyvä. No kerrotko Anu vielä tähän loppuun, että minkä asioiden koet olevan ehkä tärkeimpiä maahanmuuttajien kotoutumisen kannalta? Kannattaa itse ottaa vastuu omasta kotoutumisesta. Ja tästä tosi tärkeää miettiä, niin kuin aikaisemmin sanoin, että missä, kenen kanssa voin käyttää niitä opittuja taitoja, kenen kanssa niitä voi harjoittaa, jos ei kotikielinä ole suomi, tarviiko johonkin lähteä, jotta voin luontevasti puhua suomea. Ja harrastustoiminta, joku sellainen porukka, mitä kautta pääsee sitten suomen kieltä käyttämään, niin voisi olla tosi hyvä.
Kyllä. Kotoutuminen vaatii paljon myös omatoimisuutta uudessa kotimaassa ja varsinkin sen kielen opiskelun kanssa. Monet toimijat, muun muassa myös TE-palvelut, ovat asiakkaiden tukena Suomeen kotoutumisessa. Ota rohkeasti yhteyttä omaan lähimpään TE-toimiston toimipaikkaasi, jos sinulla ei ole vielä omaa TE-toimiston asiantuntijaa. Kiitoksia Anu haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos sinulle katsoja, että olit mukana seuraamassa lähetystä. Chatti on auki vielä 10 minuuttia lähetyksen jälkeen, joten vielä kerkeät kysymään, jos joku asia jäi mietityttämään. Ja nähdään seuraavassa lähetyksessä. Moikka!